Jaa, morjesta vaan kaikille, se on Temetsu täällä ja tervetuloa takaisin seuraamaan jälleen kerran lisää Kingdom Hearts 3:n läpipeluuta ja nyt lähtee käyntiin osa 6 jätkämässä tälle videolle tykkäys, olette nähdä tätä edelleen lisää ja me kaiketin nyt ollaan niinku käyty tää Twilight, se on niinku päästy se niinku läpi, saatiin myös uusi Keyblade, tää Shooting Star ja me voitais nyt, mä sanoin viime jaksolla lopussa tossa, että me voitais nyt enää kokeilla tätä, kun me saatiin tää, kun tää on Camifone, niin täällä on tämmönen kuin Classic Kingdom. Niin, kokeilla, että mikä perhä täällä on. Elikkä, Giant Land. Step 1, use spoon to bring on the table. Move over, joo. No aika lailla X-ää kaikki. Häh? What? What is this? Oot tosissas? Okei. Okay. Oh, oikea liiku! On tässä kyllä semmonen high quality peli, että huhu. Ai, ui jalka, avu. Okei, okay, mitä sä tekee tuolla nyrkillä? Tekee se mitään? Okei, se tekee. Aha, minä otan pakenen. Saakin. Come on. Noin. Nyt mä tiedän. Mennään. Kunnon speedrun meininki. Ai. Noin. Jee, come on. No mennä perhana. Voi. Voi pojat. Mennä. Miten mä tonne pääsen? Auttakee! Äkkiä kuppiin piiloo! Apua! Moi! Moi pojat! Aikasi siis. Nyt! Hushuu! Hushuu! Yes! Ahaa! Joo. Hei, mä haluun pois tästä. Mä pääsin sen jo läpi. Hei trofi. Muscle memory. Kyllä. Odotin enempää tuolta, mutta no ei sille voi mitään sitten. Apa juuri tulee. Elikkä täältä nyt vaan pois. Return to world map. Onko meillä muuta? Okay. Onko meillä missä täällä? Explore the world. No nyt tää peli sanoo, että tutki maailmaa, niin lähdetään pois täältä. Ehkä meillä on joku seuraava paikka ja tutkitaan. Let's go! Päästääks taas lentelään Gummy-aluksellamme? Gummy ship. I'm sorry I left without saying goodbye. Did Master Yensa tell you? I'm training to become a Keyblade wielder, like you. That's right. No more waiting for you to come back from your adventures. I want to get out there and do my part to help. Merlin has used his magic to bring us to a place where time doesn't matter. We can take as long as we need to complete our training. He's an amazing wizard. Oh, and by us, I mean me and Lee. He's really sorry for all the trouble he caused. I told him it's fine, but he won't stop apologizing. I'll admit I was a little scared of him at first, but I've gotten to know him better. All he ever wanted was to help his friend. Honestly, it's hard not to like him. Every now and then, I catch him staring at me. When I ask what's wrong, he says, I'm not sure. I think I'm forgetting something. Don't know what. Sora, I think it may have something to do with you. Your journey is all about helping people. Some that you've never met before. And some like Lee that you have. They're all counting on you. It won't be easy. But I hope you'll remain the happy and cheerful Sora I know. There's no heart your smile can't reach.
What's wrong? Huh? Nothing. Sorry. Lee. What? I am. A letter? Yep. To Sora? Technically, yes. But I won't send it. It's more for me. Ask Merlin. He'll deliver it for you. Yeah. But it's okay. I just like talking to Sora. Even if it's on paper. Huh. Okay. Oh. Hmm? Here. Ice cream? Really? Yeah, I asked Merlin to pick these up. You know, we did both summon Keyblades. Gotta celebrate. You're sweet, Lee. Nah. What? Nothing. I just... You're trying to remember what you forgot? Well, I, yeah. Yeah. So tomorrow, you and me in the ring. You ready? Of course. Don't hold back, Lee. Promise? Are you okay? Lee! Yeah. Sorry. You're crying. What's wrong? Something in my eyes. Lee. I'm gonna go. Sorry. Okay, but stop apologizing. Fine. On one condition. What? Call me Axel from now on. Got it? Memorized? Yeah. Okay, Axel. So this is the place. Where Aqua fell into the realm of darkness after she dove in to save Terra. Yeah. She said he was acting strange. Strange how, exactly? She sensed darkness in him. And they ended up getting into a big fight. Right. And in the aftermath, the two of them disappeared. Around the same time, the guards found a stranger with white hair lying unconscious here in the square. A man calling himself Xehanort. Ansem the Wise took the stranger in, but that was a mistake. Xehanort betrayed his master, stole his research, and along with his fellow apprentices, separated his heart from his body. Xehanort's heart took his master's name, Ansem, and traveled to the past to give his younger self instructions. He even briefly had control of you. His empty body stayed in the present, took the name Xemnas, and founded Organization 13. Their goal was to prepare 13 vessels for Xehanort's heart. Until we put an end to the organization. But all the while, young Xehanort had been visiting the future to choose 13 vessels of his own. Hearts with strong enough ties to him to begin a new organization. The real Organization 13. And now they're looking for a fight with us. But what happened to Terra?
I thought you said that Aqua saved him. Yep, she did. The problem is we didn't notice. You remember the end of the Mark of Mastery exam when Master Xehanort made his grand return? That's the Xehanort I remember. He was already a pretty old man then. But how do you explain Ansem and Xemnas, his heartless, and his nobody? Isn't it strange how young they look? Why aren't they old men? It's because Xehanort was using a different body when the split happened. That face from the portrait I mentioned? It wasn't just some stranger that Ansem the Wise took under his wing. It was the young man whose body Master Xehanort possessed. No way! That was Terra? Master Xehanort was using Terra? Yep. Master Xehanort told us another on our list belonged to him. He was talking about Terra. Turns out, Aqua saved more than just her friend that day. Okay. But Master Xehanort is an old man again now. Where did Terra's body go? It's 'cause Master Xehanort's collecting vessels! He claimed to have two of our seven lights. We got Sora back, but Terra must still be on Xehanort's side. He's with Organization 13? We should warn Sora. Yep! And Merlin too! Yeah. Hey Sora, I got a tip for ya! Yeah, set sail on your common ship. Welcome to the world map. Maailmankartta. From here you can... Mikä? Voyage to new worlds on your common ship. Or if you're feeling creative, you can use the Kami editor to create your own custom ship. Yippee! Yippee! Pathways to new worlds are open. Visit new worlds, world you have to reach it on your Kami ship. Once you reach the world, you will be able to warp back to it anytime you like. The bistro has been unlocked. You can now visit Little Chef's Yo. Don't forget that you won't be able to cook unless you have enough ingredients. The Kami shop has been unlocked. Visit the Kami shop to purchase parts you can use to build your own custom ships. Okei. Okay. Eli meillä on täällä Kami Editor, Kami Shop ja Information Garage. Garage. Once you select the temple from you will choose destination from the map. If you want, you can press to mark place before you go UP. Okay. Like perhana, mites tää toimii? Elikkä, mites tää nyt toimii? Elikkä tuo on niinku... Mikä tää? Twilight Zone, joo. Ja tuo on toi box. Miten tätä on vaikea liikuttaa? Tuo, sitten tuo Olympus Herkuleksen maailma ja sitten on Kingdom of Gorona. Elikkä meillä on tällä hetkellä niinku kaksi uutta maailmaa, missä käyä. Totastellaan tätä vastaan vaikka. Saadaan vähän leveliä tolle, tälle meidän alukselle. Pää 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 pää. Antti tulla vaan! Noin. Die! Eiku sainko mä? Mä taisin saa se tuhottu. Tuntuu, että nää ei ikinä osu muu ennä tietysti. Aha, nyt osu, oho. Oh shit, näitä tulee paljon. Äkkiä, tuota kaikki! Okei, noita ei. Saakeli, älkää menkää. En tiedä, mä saatan mistä yhden. Autsista, ei, come on, come on. Yes, mä sain vielä tuhottua sen.
mutta en oo kummin... Ah, niin. No sain sen tän A:n. Mä haluan paremman kuin A:n. Wow. Sieltä A. Joo. Selvä. Mutta mikä tää on? Mikä tuo? Let's see. Ai, mä pystyn ottaa kuvia jopa täällä aluksella kanssa. Zone map. Näenkö mä sen täältä? Eiku, aaa. Joo, se on niinku se merkki, minä meidän pitää mennä, mutta siis hetkinen, jos se on tuolla, niin mikä tuo vihreä merkki sitten on? Häh? Siis nyt mä oon ihan sekaisin, että mihin mun pitää mennä. Onko se tuo vihreä vai onko tuossa keltainen, mihin mun pitää mennä? Aha, 4 ketä. Joo, sitten kun mä tietenkin väistöliikkeeni. Mä en tiedä, jos mä käyn täällä. Koska mä en oo nyt yhtään varmaa, että mitä perhanaa täällä tapahtuu. Wow. Abuski! No näkee tänne tämmösen kunnon turboa. En mä kyllä halunnut taistella, mutta okei, no mennään sitten taistele. Ti, täältä tullaan. Hei, me ollaan meidän alussa level 7. Oh yeah. Wow. Ottakaa tästä näin. No. Hei, en mä ehjäty, mä olin ihan hidas. Tuntuu, että näin osu mun millään. Se on niinku oikeesti. Mulla on jo vee. Ottakaa tästä! Tossa on aika näkyy, että miten paljon mulla on aikaa niinku hoitaa tää. Joo. Mä ihmettelin, että miten se vaan keske kaiken sillä yhtäkkiä vaan niinku loppuu tää. En taida saada A:ta etes. 2, 1. En saa, sain B. Vielä huonompi. Ei perhe. No joo, siinä on B, kiva B. Mikäs tää on? En tiedä, mihin mä olin menossa. Mä olin menossa tonne. Käymäpä nyt katsomassa tuolta, että mikä merkki tuo vihreä nyt oikein on. No joo, hetkonen. Eikö tää oo just... Eipä vaihda taas touchpadia. Mä pelon liikaa Assassin's Creed Odyssey. Kun siinä touchpadilla aukaisee se inventori ja vastaava, niin... Eiku jaa, täällä on oikein tää toybox-maailma. No, ehkä me sitten sinne mennään näköjään, kun tää peli sen kertaa haluaa sen. Mitä mä saan tää? Go here, please. Otetaan tuo markkeri nyt sen tää pois. Ei häiritse. Mutta näköjään nää vihreät on kaikki nyt sit tarkoittaa sitten joku hetko. Että sitä pitää olla tyhmä, kun se kumpikin merkki... Kumpikin on sille, että voit mennä tänne tai tänne. No mennään sitten toi boksiin. What? Mikä sä oot? Wow. Herra jestas. Tänne. Tuo design näyttää jotenkin tutulta. Ihan kun mä olisin nähnyt sen jossain. En oo nyt ihan varma. Nyt ei tuu mieleen. Meidän ensimmäinen avaruustaistelumme, me kunnon avaruustaistelu. Eikö täällä ole mitään erikoisliikkeitä tällä aluksella, ei taida olla. Me ollaan kohta jopa level 10. Wow. Tätä. Oi, varo. Tuntuu, että näin... On niin vaikea näitten vihollisten osuu muhun oikeesti, vaikka mä en sille melkein koskaan vaikka liikkuuskaan, niin se tuntuu, että ne ikinä melkein meinaa osu. Pikku tommonen pieni väistö, niin ne ei etes osukaan. Vaikka tossakaan ei etes osu. Wow, äläpä vieppä se sun raket vaan nyt mulla.
Noin, ja hienot väestöliikkeet sieltä. Sehän menee siksakkia vaan. Noniin, viimeinen palkki. Miten näitäkin väistää, kun eihän näitä mennä edes nähäkään. Väistöliikkeitä, epingin väistöliikkeitä. Ja taas noita hienoja valopalluroita, joista ei saa mitään selvää, että osuuko ne vai eikö. Mä oon kärsinyt aika vähän vahinkoa tässä. Tässä on mennyt jo vähän yli 2 minuuttia näköjään tuon ajasta. Tuossa ylhäällä näkyy tuo meidän piste ja sitten siinä aika, että miten kauan on mennyt. Union is out dead. Rips! Noin. Päästäänkö me nyt sinne lelulaatikkoon? Toivoksi. Sati P. No mitä mä tein väärin? Mitä mä ois pitää tehdä toisin sitten? Okei. Okay. Ja kun puhutaan toi boksista, niin minä veikkaan, että toi story. Come see me see you. Tää tullaan! Mitä? Level 13. Äsken se oli 9. Okei. Selvä. Se, että sellaista. Verum Rex. Siis oliks tää joku? Oliks tää joku mainos? Mitä äppärinä? Hannaa tämä. Anteeks vaan, kun... Mitä? Mainos pelissä? Mitä verhana? En oo näitä vähän aikana. Ah jaa, se oli TV, aha. I was watching that! Sorry. But this is no time for television, Rex. Gotta say, that Giga's pretty impressive. Really? I liked his aura most. Woody, what gives? Are they bats? All right, guys. Today we teach those mask intruders who's boss. Is everybody in position? Wait, hold on. I don't think I'm emotionally prepared. Would you calm down? Don't worry, I got you covered. It's go time. Toy box. Vanha kunnon toistori. What in the world? Where are we? Hmm? Oh my gosh, have we been shrunk? And look at us. You know what the magic is for? We have to protect the world order! Border? I said order! Gorge! Huh? Who's gonna protect the order from them? Headless! Okay, we go on three. One, two,
Wait! What are you doing? Who are those guys? Ei mitään, se on kreitava täällä olla. Mestä tuli leluja. Minä olen oikea lelu. Olen oikea poika. Tai no ei, en ole tällä hetkellä oikea poika, voi perhana. Oottakaa tästä tulta! Mikäs tää? Ah niin joo, nyt te... Mikä? Aha! No joo! Mä pystyn vaan niinku ampumaan nyt tällä... Kyllä, oh, jee! Yeah. No nyt on sulavat liikkeet. Show them your moves! What the... What is this? No nyt on kunnon pasuuka sieltä niin. Kaboom! Sieltä niin. Oh ja. Nyt level 10 sieltä niin. Joo, joo! Let's go, let's go! Sieltä raketteja. On kyllä räikeet lehikit. Tulee äntiseltä huoneessa. Mitä pöydän raketteja saakeli huoneessa? Are they new? Huh? Wait! Oh! Oh! You look familiar! Huh? I know this! What? You're Zora! Huh? My name's Sora. Oh. Stay back. For all we know, the intruder sent them. Zora! Slow down there, Rex. We don't know them. But we can trust them. They're the number one selling heroes in the country. Yeah, and his mom must have bought him for him. Ham's right. Did you see how easily they took care of the intruders? I bet they're here to figure out why all our friends have gone missing, and why Buzz's laser started actually lasering, and all the weird stuff that's been going on. I mean, that's what heroes do, right? Let's not jump to conclusions. Gotta be smart, Woody. So you're Andy's new toys? Toys? You sure did a number on those intruders. Those are the Heartless. The bad guys. We've been fighting against those intruders for a while. I knew it! Okay. Huh? In that case, you're all right by me. My name's Woody. Put her there. Hey. Now, hold on. I'm Sora. You Zora! Actually, my name's Sora. And I'm Donald. Oh, I'm Goofy. And I'm Buzz Lightyear. Call me him. It's a real honor. And I'm Rex. I'm your biggest fan. In fact, I've been playing your game for months now. And I've already gotten you all the way up to level 47. But that Bahamut boss is really tough. Slinky and I can't figure out how to beat him. Oh, I wish Slinky and the others were here. They'd be so happy to meet you. All troops, at attention, sir! Strangers! From the outside! Welcome! They're all toys? So that's why we look the way we do. Huh? Excuse me. You said that you've battled those intruders before. Tell us where and why. Oh, well, we are... No! Well, you must have come from somewhere. Take it easy, Buzz. What matters is that they got those intruders out of our way for at least a little while. No need to interrogate them. Yeah, Buzz! Woody's right! Noted, but still... Hey, have those intruders, the Heartless, been a problem around here? No, they just showed up a little while ago. In fact, those Heartless materialized right after all of our friends up and vanished. You don't think? Well, gee, it can't just be a coincidence. It wasn't always this lonely.
One day, we woke up, and we were the only toys left here. Nobody's heard from Mom, Molly, or Andy. We keep waiting for Andy to come home. You really care about him. Yeah. He's the best friend that toys like us could ever hope to have. All right. We better start looking. Huh? Have you got any clues we can go on? Any other strange things that happened? Well, there's one thing. One big thing? Huge, sir. What thing? After everyone went MIA, the intruders didn't come alone. They arrived with a guy wearing a hood dressed in black, just like you. As a matter of fact, he's the only other toy we've seen outside of you three. A black hood? But that would mean... the organization! You know who it is? Yeah, they're bad news. Seems like you have a lot of enemies. We may have a hunch what's causing all the weirdness. Would you mind if we handle this? I'm sorry, but we're not gonna leave this to you. Huh? If that guy had something to do with our friends vanishing, then he's our problem too. We've got to work together. Right. So then, where can we find that guy? Sarge, any word from the recon team? The latest reports place him in town, sir, at Galaxy Toys. Then Galaxy Toys is where we're going. Sora, follow me. It's out the window and down the roof. Not so fast, cowboy. You seem pretty gung-ho about going. But shouldn't we stay here and wait for Andy? Well, you've got a point, but we've tried waiting. Look, if we go with Sora, we might find a clue. Are you with me, Buzz? Of course. Okay, let's move out. Transform and roll out. Andy's house. Mä pystyn jopa pehmittämään pallolla. Kokkilampa. Wow. No nyt on kyllä kunnon akrobaatti tää. Pystyy vaan niinku tämmöisellä pallolla pyörimään. Joo moro. Mutta mä voisin ehkä lopetella tän videon sitten. Tähän tää on varmaan kartta. Kyllä, Andy's house. Hyvä saada joku kartta niinku Andyn talolle. Päästäisikö mä muuten menemään niinku täältä pois, vaikka ei varmaankaan. Joo, ei. Joo, osaatteko te tätä? Niin, mä pystyn täällä parkouraamaan mukavasti niinku näitä seiniä pitkin. Okei, okay, joo. Anti olla. Mutta joo, eikä mulla muuta. Jätkäimissä videolle tykkäys, jos piditte, jos olette nähdä edelleen lisää Kingdom Hearts 3. Ja eikä mulla muuta sitten, että... Se oli Temetsu täällä kuten aina ja nähdään ensi kerralla sitten tyypit ja se on sitten mun puolesta vain, että moi moi.